Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa tämän lauantaiseen laatikkoleikkiin. Tänään meidän pääpalkintona on 300 markan arvoinen näköradio. Aloitetaan valitsemaan kilpailijat yleensä joukosta. Ja herra sieltä. Ja rouva siitä. Ja herra sieltä aivan takaa. Tulkaa rohkeasti eteen vain. Ja mikäs teidän nimi on? Väinö. Armas. Väinö Armas. Kyllä. Työksen että mitä? Suutari olen. Suutari. Kenkiä teet? Teen kenkiä. Hyvä juttu. Pitää kenkiä meidän saa kaikki. Mikä teidän nimi on? Suomalainen. Suomalainen. Inkeri. Ei ruotsalainen. Ei. Ei ole ruotsalainen. Mitä teette työksenne? Olen kauppa-apulainen. Kauppa-apulainen. Minkälaisessa kaupassa? Semmoisessa pienessä kyläkaupassa. Pienessä kyläkaupassa. Ja seuraava henkilö. Mikä teidän nimi on? Viljami. Viljami. Koski. Koski. Ja mitä teette työksenne? Maanviljelijä. Maanviljelijä. Mitäs maata viljelette? Ihan tätä Suomen maata. Eikä mitään kasveja? No, perunaa aina. Perunaa tarvitsee. Ja pulissa siirrytäänpä sitten valitsemaan laatikoita. Ensimmäistä kysyn tietenkin, että markka vai laatikko? Laatikko ehdottomasti. Laatikko? Kyllä. Lisää markkoja? Ei, kyllä se on laatikko. 20 markkaa. Kyllä mä otan laatikko. Ihan varma. Kyllä. Tykkään 30. Se on laatikko. Se on laatikko. Aivan varmasti. Kyllä. Kyllä. Mikäs teidän laatikon numero on? Minä otan tämän ykkösen. Ykkönen, voit tämän numero. Kyllä. Mitäs sitten? Neiti ruotsalainen. Markka vai laatikko? Laatikko. Enemmän varhaa. Kyllä se laatikko. 20 markkaa. Laatikko. Ottakaa tästä nyt miehellennekin. Siitä vielä miehelle kotiin rahaa. Ei tarvi mitään. Laatikko se on, joo. No niin, no mikäs teidän laatikon numero on? Vitonen. Vitonen on teidän laatikon numero. Erittäin hyvä. Sitten Viljami Koski. Mä oon viljelijä. Markka vai laatikko? Laatikko. Laatikko. Kyllä. Lisää rahaa. Laatikko on hyvä maali. 20 markkaa, 50, 100 markkaa. Mulla on laatikko hyvä, se. Laatikko teille, mikä teidän laatikon numero on? No. 4. Selvä, otanpa laatikot esiin. Aloittakaamme herra Armaa laatikosta. Tekhän. Sieltä löytyy kappas. Puhelin. Puhelin. Sitten rouva ruotsalaisen laatikko, josta paljastuu karvahattu. Vähäisimpänä herra Kosken laatikko. Tähän sieltä löytyy. Enkari. Ja lopuksi voisimme katsoa, että mitäs meikäläisen onnennumero laatikosta voisi paljastua. Mitähän sieltä paljastuukaan? Kappas! Irma! Ja siinä on tosiaan tämän lauantai-laatikkoleikki ja nähdään taas ensi viikolla.